Joo. Kärry olisi siellä Kilipuria odottelemassa ja vähän tuosta pihalta vielä tavaraa pois. Ja lupaudutko kuskiksi? Kun olisi hirveästi pitänyt lähteä. En lupautunut. Höh. Ei tuolla minun Harleilla vie Soiniin porukkaa. Miksei? Ottuu bakteeri. Siinä on Olli Harley. Se muuten Olli, ensi viikolla saattaa tuo romukasa lähteä tuosta. Oho. Löydäksä enää tänne sen jälkeen? Ei. Näkyy pian kauemmaksi kuin nuo tuulimyllyt. Joo. Näin hyvä paita heitetty Rossi. Se on Tonin päälläkin jo. Ei sehän on sulle ihan hyvä huoltomiehen paita vielä. Muutama reikä tuohon vaan ja kiinni siitä. Tää on kesämiehen paita. Joo, ei ollenkaan niin älä sotkekaan sitä paitaa. Joo, ei tässä ollutkaan hyvä. Surautetaanko kärryä? Ihan pian. Ei lähte käyntiin. My shitty old car and I drive it very far. State is not formidable, engine is unkillable. All these burnouts that I did, my car is a 90s kid. Dinged and bruised I choose, you don't make them like they used to. No joo, ollaan taas uudessa tallissa ja on tämmönen vieraileva tähti sohimassa. Onko meillä vähän mennyt koko yö? Lähes. Sä oot ensi alkuun käynyt Volvoa teippailemassa ja nyt on tämä vuoro. Kyllä, alakuillasta. Oltiin Kyyjärvellä ja nyt täällä Alajärven perukoissa. Kyllä. Mut ei mennyt edes viime tippaa, jos totta puhutaan. Niin. Tänään aamulla lähtee auto Karstulaan näytille. Mistäs herra on? Soinista JS-pinta Oy. Pitäis olla tuttu aika monelle. Kyllä. Ja ihan sillä on lähdetty yhteistyöhön, kun tuossa naapurikunnassa asustaa. Kyllä, juuri näin. Oliko tämä teidän omasta kynästä tämä suunnitelma? Joo, vähän käytettiin vanhaa ja jotakin uutta mukaan. Lainattua ja mitä niin, niitä kaikkia oli. Niin, nimenomaan. Osaatko arvella paljonko kelloa? Kyllä se pian 4:30 varmasti. 20 vai 5? Kyllä 8 ollaan valmiita. Ajatteliko mennä nukkumaan vai jatkaa seuraavaa työpäivää? Kyllä jos pari tuntia nukkuisi ja sitten kahtos vielä uuden päivän siitä, eikä sitten pääse viikonlopun viettoon. Kyllä. Olet kyllä se ansainnut. Joo, minun täytyy huilata sitten kisareissulla. Sekin on samana viikonloppuna. No joo. Mutta minä joudun tästä pikkuhiljaa hypsimään töihin, niin sä pätkäset vielä pari tarraa ja Joo, kyllä se hommaa riittää. sen tuloo sitten Riku noutamaan tästä. Juuri näin, valmiin tuotteen. Joo, olemme saapuneet Karstulaan. Karstulan autovaraosa.
Täällä on meillä auto näytillä ja samaten, tai 2 autoa on Oinosen Villen ja meidän. Molemmat autot tuolla näytillä. Tällaiset pienet kesäpäivät täällä. Huomenna olisi sitten ensimmäiset kilpailut tuolla Huudella Pesämäessä ja oliko meille tämmöinen SM-kilpailu? Joo, eli Drifting SM Pro 2 on meillä nyt sarjana tänä vuonna ja Ville lähti ajamaan ensimmäistä vuotta kilpaa ja sitten ajoin viime vuonna Sladimaster-sarjaa. Sillä ei ollut SM-arvoa ja se ei ollut AKK-alasta touhua ollenkaan, että nyt ajetaan niin virallisesti kilpaa. Nyt mä pyytäisin ihan lyhyttä esittelyä molemmista kilpureista, niin sanoin, ja kilpuri kanssa sitten. Joo, kiitokset vaan Villelle videon välityksellä tästä kunniasta. Eli kummassakin autossa on tällainen Mersun M104 moottori, suorakutoinen 2,8 litrainen ja 24 reseptiivinen ja ahdettuna. Teho pyörii noin 600 hevosvoimatienoilla ja vääntö on siinä noin 700 newtonia. Ja kummassakin autossa on Pemarin tällainen niin kutsuttu pikku ZF, eli 6-vaihteinen ihan normaali Pemarin ajelaatikko. Se on todettu näissä autoissa aika kestäväksi, niin kauan kuin ajetaan tällä kuurenkaalla. Ja vielä tuosta tiimin nimestä haluan mainita. Jos joku ihmettelee tätä Viikaten miestä ja tätä kuolemakanakea, niin Google-mapsiin kun kirjoittaa, että kuolema, niin me aputaan siitä. Näin, hyvin yksinkertaisesti. Se on varmaan aiheuttanut ihmetyksen aiheelta, että mistä tämä nimi on tullut. Väki olisi sitä äsken kysynyt, jos olisi itse sanonut. Mutta hei, Somekilin seurantaan erityisen paljon onnea huomiselle. Toivotaan, että vehkeet kestää. No joo, siirtymä välillä Karstulaan ja Pesämäkiin ja täällä nyt ajellaan. Kello on aika paljon ja valvottukin on pari eilistä vuorokautta aika paljon, että ei ole niin ihan hirveitä tuntimääriä nukuttu. Niin, jos sä kertoisit lyhyesti kameralle, että mitä meillä Karstulassa tehtiin. Eli autonäytillä siellä ja esiteltiin ihmiset, että sitä kiinnosti, niin vähän kerrottiin driftingistä, mitä se on ja mitä me tehdään ja ollaan tehty ja mistä ollaan kotoisin ja ylipäätään kaikkea tällaista. Joo, eilisyönä tosiaan teipattiin autoja ja Ville auto on tuolla eellä menemässä kopissa kyytissä. Ja kummankin autot teipattiin tosiaan viime yönä ja aamulla sitten sinne Karstulaan ja siellä on koko päivä oltu. Mut ihan jees päivä, sai valaista sellaisia ihmisiä, jotka ei driftingistä mitään tiennyt, niin vähän kertoo asioista. Ja tuleeko muuta mieleen? Ei muuta. Nopea illan plääni. Pesämäelle varikko autobox kärryltä, varikon kasaus. Äkkiä mökille nukkumaan. Paavo, mitä sä teet? Mistä te tarroja? Tuolta kopista kun kävin hakemaan. Missä me ollaan? Pesämäelle. Mitä me täällä? Raiti tulitte ajamaan noilla autoilla. Osittain aina. Osittain. Onko mitään? Sano vaan. Perseestä. Onko joku vaihdettu? Älä nyt millään jaksa, kun näitä sun juttuja.
minkälaisia mietteitä? Se pyörii koko ajan. Erittäin huono. Pyörii. Niin, ei oo päästy ajamaan. Ei, 5 kertaa ajettiin silloin Lapualla reeniä. Ja tänne, niin auto ei oikeastaan käynyt ollenkaan. Yksi puolta tippuu pois tykkänään ja meillä on ollut 20 minuutin reeniä tässä ja mä en ole ajaamaan ollenkaan. Viimeisellä kuulosti jo auto siltä, että se hajoaa seuraavaksi. Että. Ja sillä ei pysty ajamaan tuota lesittelualuetta, tai suoritusaluetta, niin sillä ei pysty ajamaan luisussa kokonaan. Jos ei tässä jotakin keksitä, niin sitten ei ajeta. Onko murheen murtamia miehiä? On. Joka paikka täynnä. Ei täältä saa mitään näkymään. No joo, reissusta on kotiuduttu. Kyllä. Ei mennyt niin kuin haluttiin. Ei. Mitkä Helppoja kysymyksiä on. Mitkä semmoset pääkohdat ois? Ei. Ei. Toni voi kertoa. Päätapahtumista. Niin. No se lauantai-ilta, siinä kun SM rupesi ajelemaan, niin, tai Pro SM rupesi ajelemaan, niin oli sillä mukava katsella. Joo, saatiin aika hyvissä ajoin siirtyä katsomaan. Joo, ei jäänyt paljon lapsille kerrottavaa. Ei autossa todennäköisesti joku sähkövika tai joku, niin se ei käy ollenkaan oikeastaan. Se ei kierrä eikä se käy. Niin. Mitäs sille kokeillaan konstiksi? Tuo valohoito. Eikö romumies tuu huomenna? Joo, romumies tulee huomenna. Katsotaan vielä minkälainen fiilis huomenna on. Niin. Joo, ei oo kyllä oikein mitään ajatuksia, että mistä sitä lähtee selvittämään. Ehkä puolien maat. Siitä on ainakin hyvä lähteä. Niin. Kahtoo suuttimet paljonko siellä on paskaa taas. Niin. Mä luulen, ettei se kääntää paskaa. Ei siellä varmaan oo. Sitä vaan jotakin johtoa sopivasti nyittiin, niin se alkoi töitä. Mutta mitä tästä opimme? Ei saa ikään tehdä ajan kanssa kunnolla mitään. Ei. Ne semmoset ei toimi ollenkaan. Mites Oinosen osalta? Ei muuta kuin kuumaa. Vähän näin hivelöimään tolla osalla näin, että sauma on. Mutta ei silleen kynnellä kokeilemaan esimerkiksi tuolta alakea. Aukotteleeko väärästä paikasta? No, Villehän auto toimi. Välillä. Kunnes. Niin, kun vähän, no ensin se toimi hyvin ja sitten vähän lakkas vetämästä, niin hitsattiin vähän imusarjaa ja sitten se toimi taas ja sitten se lakkas taas vetämästä ja siellä oli taas imusarja alki. Joo. Ei, sehän lajitteli toiseksi ja no sitten se tippukin tuppaan kakkosessa. Kyllä. Mutta ei ollut kyllä huono vastus, että odotin vähän Alvarilta, että se ei olisi ollut noin kova ajamaan, mutta sehän ajoi tosiaan koko kilpailun kolmanneksi. Kyllä, se oli hieno suoritus. Oli. Ja ei ollut ilmeisesti ihan helppoa ollut sielläkään. Eikö me nautitaan välillä vähän kesästä ja katsotaan mitä keksitään.
Me ainakin käydään välissä kahtomassa Demekkiäkin. Tota nyt kiinnostaa kyllä lähteä sinne. Tuleekos Toni? Ei. Näillä näkökulmaan täytyy lähteä. Toni ajaa traktorilla. On sekin kivaa. Mutta yritetään saada vehkeet kuntoon Hyvinkäälle. Joo, ja onhan ne kunnossa siellä. On. Tai siis sinne lähtiessä ei ne siellä välttämättä ole kunnossa. Niin. Niinhän se meni tämäkin reissu, että autohan oli penkitettynä ja hyvin pelaavana. Lopulla testattiin, niin ei mitään ongelmaa. Siellä se ei pelannut sitä. Mitäs muuta? Laita vaikka äitille terveisiä. Äitille terveisiä. Mitä Mölli on mieltä? Mölli. Lähdetäänkö mökille? Sillä ei paljon huolet ja murheet paina. Ei.